Tornin vanha sammaleiset, portaat ovat sen. Niin monet polvet kavunneet on läpi lehtien. Sä tiedäthän niin paljon, torni, siitä haastaa pois. Muistoja ei koskaan häivy pois. Niin vanha torni, kertoa vois monta tarinaa. Niitä kuulla monen sydän saa. Se kuulla saa, ken vanhan tornin kieltä tajuaa. Sen muuri kuiskaa, raput rupattaa. Loistavaa, voit ottaa naamari pois. No, Arto, minkälainen kokemus? No olihan tämä taas kokemus. Monessa sitä on tullut mukana oltua, mutta tämä oli nyt kyllä taas ihan sieltä äärilaidalta. Kuuluva. Miellyttävä kokemus muuten, ainakin selkö heti tämän naamarin pois. Kuuluuko vanhan myllyn tarina kesän yhteislauluohjelmista? Joo, ootapas nyt kun mä muistelen sitä ohjelmistoa. Saattapi ollakin. En ihan varma, mutta hieno biisi on kyllä. Aurinkoista kesää. Kiitoksia, kiitoksia.